Moikka moi! Kurkkaalla on avoinen tilaus viime kampanjan tilauksen jätin välistä, kun se oli niin pieni. Mutta nyt on vähän enemmän tavaraa. Toki muutama juttu näistä menee tuonne myyntiin. Mutta tämä on muistaakseni kampanjasta 14. Koska katselen tässä ensimmäistä joulukuvastoa, se on kampanja 16, joka alkaa 9.11. Niin veikkaan, että tässä on vielä kampanja 15 välissä. Ja otetaan ensimmäisenä, tämä on muistaakseni demotuote, eli tulee seuraavassa kampanjassa. Ilmeisesti tämän vuoden joulutuote Foodworksella on Sweet Vanilla-sarja. Ja tässä on mukana ruskeaa sokeria. Elikkäs löytyy jalkakuorinta, sitten tämmönen jalkakylpy sekä sitten ihan perinteinen jalkavoide. Ja tämä on tosiaankin yllättävää kyllä demon halvempi kuin mitä se on kuvastossa, tosiaan euron verran. Joskus Avonilla nuo on hinnat vähän hullunkurisesti, eli demot voi olla kalliimpia kuin nuo setit sitten kuvastossa. Mutta sen nappasin. Sitten Mark-sarjalta. Näkin on siis demona. Tämän näköinen tulee Liquid Lip Liqueur Matte huulipunia. Ja näitä saa sitten myös kiiltävänä. Ja itse nappasin villisti kaikki mattapintaisia. Näitä on 4 eri sävyä. Ja näytän nämä nimet. Eli Pinkin About You, Vipet Latte, Flushhead ja Fabulosity. Ja jos ihmettelette noita päiväyksiä, niin ei, ne ei ole menneet vanhaksi, vaan ne on se päivä, milloin nämä on tehty. Eli Avonin tuotteessa kaikissa on se valmistuspäivämäärä. Ja katsotaan ensin tämä Pinkin About You. Ja se on tämmöinen. No, valo nyt vähän häikäisee, mutta tämmöinen hento pinkki. Sitten Whipped Latte, jossa on tämän auki. Niin se on tämmönen nuden värinen. Sitten Flushhead on jo vähän räikeämpi punainen. Ja Fabulosity on sitten violetti. Siinä oli ne. Sitten tilasin nämä kosteuden säilyttävät käsineet. Eli puuvillakäsineet ja 5% sitten elastoonia. Sitten Avonin Pure Tuox oli tosi edullisesti, olikohan alle 9€, niin nappasin tämän. Tämä on siis naisten tuoksu. Sitten kaksi hiusnaamiota, molemmat samaa, Avon Naturalsin Grapefruit ja Passion Fruit. Sitten Advanced Technique-sarjalta hiusnaamio. Beautifully Nourished with Moroccan Argan Oil. Sitten jogurttisetti. Eli tähän kuuluu tää kuorinta. Vartalovoide, eli Body Shake. Ja sitten suihkugeeli, mikä on nimeltään Body Cleanser. Mutta on siis ihan suihkugeeli. Sitten poikakaverille joulukalenteriin suihkugeeli. Jos on jotain ideoita poikakaverin joulukalenterin, niin saa antaa. 23 luukkoa vielä pitäisi täyttää. Sitten tilasin Summer White Sunset Eure Toileten. Ja se on tämmönen pitkulapulla. Tääkään ei muistaakseni kuinka kallis ollut. Ja sitten kaksi lomiverin pohjustajaa, eli tää on tätä markkia. Ihan sama kuin ennenkin, sävy light beige ja muuta sävyjä ei olekaan. Sitten tuli kuvastoja, yksi kappale, ja tilasin 5 kappaletta.
Ja tuosta tulee varmastikin sitten kuvasta esittelyä. Ja sitten Avonilla on tämmöisiä konsulttietuja. Eli jos tilaa vaikka tietyllä summalla, niin saa vaikka eurolla jonkun hajuveden. Tai tilaa 65 eurolla, saa 2 eurolla tuotesetiin. Niin nyt sitten ensimmäistä kertaa tilasin eurolla mysteerikassin. Ja otan enemmän hiukset pois. Ja se näyttää täältä. Villiveikkaus. Että täällä on laukku, koska se on tämmönen lörppä. Ja niin siellä on sekä yksi toinen tuote. Ja laukku on tämän näköinen. Tämä on oikeastaan ihan kivan värinen tämmönen beige nimeltään Cherrycross Body Bag. Ja toinen tuote oli Modern Romance kokoelmasta Innocence. Ja se on tämmönen, miksikään tätä sanoisi, vähän tämmönen harmaa, missä on mukana vähän violettia. Ihan jees, sopii synkkään syksyyn. Mutta tällä kertaa ei muuta. Ilmoittakaa, jos tuli tämän kysyttävää tai heräsi mielenkiintoa. Näistä Markin huulijutuista luultavasti teen blogin juttua jossain vaiheessa. Ja Avonin kuvasta esittely tulee vasta tähän kuun loppupuolella. Siellä se alkaa kampanja 16 vasta 9. päivä. Ja sitä ennen kerkiä olla jo se edellinen kampanja. Mutta tällä kertaa ei muuta. Moi moi!